Jumalan armoa ja rauhaa ja hyvää palmusunnuntaita kaikille. Joo, mä tässä juonan tätä tilaisuutta, tässä juhlatilaisuutta ja toivotan kaikki sydämellisesti tervetulleeksi. Ja otetaan oikein tämä sellaisenaan, että tämä on juhlaa, viikko tästä tapahtuu sitten se pääsiäinen, se suuri juhla. Missä toisaalta surullinen, mutta toisaalta ihana juhla. Meillä on pääsy sen takia anteeksi antoon kaikissa, kun mitä Jeesus tekee. Kerron tässä ilmoitusasioita hieman. Tiistaina on aina rukousilta kello 18. Kaikki on sydämellisesti tervetulleita siihen. Ja se on hyvä, että olette aina tuutte siihen mukaan, kuka pääsee. Sitten 28.3. kiirastorstai ehtoollisjuhlan palvelus, jossa mukana on Mika Koponen ja Ossi Bork. Sitten sunnuntaina 31.3. pääsiäispäivän Jumalan palvelus, jossa on Paula Marjomaa ja Valte Plomerus. Ja se riimataan. Viimeksi tuli väärä tieto, että ei riimata, mutta se riimataan. Ja nyt tässä Jippi-kuoro jatkaa laulua ja joo, Jippi-kuoro, Markit vetää sitä ja sitten meillä on paljon laulua ja tässä on ohjelmassa mukana Hanna Tyrmi näissä lauluissa ja se on tätä kuoroa, joka vetää ja sitten Markit Saarikalle tätä Jippi-ryhmää. Jatketaan tästä näillä Jippi-lauluilla eteenpäin. Paimen löysi lampansa, karitsa pääsi
tässä hengellisestä laulukirjasta 435 eli siunattu varmuus. Kiitos Jeesus. Äsken vähän oli alkujännitystä, enkä muistanut varmaan nimeänikin sanoa, että minä olen Maj-Britt Nyman, joka ei vielä tunne eikä tiedä. Mutta se on hyvä olla pieni jännitys aina mukana, koska silloin me tiedetään, että Jumala on se, joka auttaa. Me ei luoteta omaan voimaan, me luotetaan siihen Jumalan voimaan. Haluaisin lukea tästä Raamatusta pienen pätkän ja vähän kertoa siitä, mitä ajatusta mulla on ollut tähän viikkoon, kun mä oon tätä miettinyt, että miten mä tätä vedän tai miten nyt tässä johdan tätä kokousta. Niin otin tämmöisen tuon toinen Pietarin kirje 3:9. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttymistä, niin kuin muutamat pitävät sitä viivyttelemisenä, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. No tässähän on mun mielestä mulla ainakin rohkaisu ja samalla lupaus. Että voidaan olla vaikka missä elämäntilanteissa. Oli ne sitten mitä hyvänsä, oli se sitten sairauksia, taloudellisia huolia, masennuksia, vaikka mitä. Niin tässä on lupaus, se rakkauden lupaus, että vaikka me oltaisiin missä ahjoissa, että meidän aikataulut ei ole silti samat kuin Jumalan.
että Jumala on kumminkin se, joka niinku säätää ne aikataulut. Ja sitten mä ajattelin, että miten tämä niinku menee, kun mä monta kertaa ollut, Jumala, et sä vastaakaan, etkä sä autakaan mua näissä asioissa. Että monissa tilanteissa tuntuu, että mä haluan nyt heti, ja sä näet Jumala. Mä yritän niinku, vähän sanotaanko manipuloida Jumalaa, että sä näet sen tilanteen, mä tarvin nyt sen. Vaikka Jumala on kaikki katsonut, se katsoo niinku kokonaisuuteen. Ja se kokonaisuus on siinä elämässä, että ne helpot päätökset on oikeasti helppoja. Kun monta kertaa, kun ihmiset suuttuvat ja lähtee, niin se on helppo veittää toi ovi kiivaa ja lähteä olla noin. Mutta kun meidän Jumala ei kato näin, vaan se haluaa hoitaa sen asian kokonaan. Että jos meillä on jotakin, niin Jumala ei jätä niin kuin meitä puolitiehen eikä johonkin toisen ihmisen armolle tai jotain, vaan Jumala lähtee hoitamaan. Totta kai se käyttää meitä. Mua ainakin joutuu käyttämään monta kertaa monta ihmistä. Mutta Jumala on se, joka vaikuttaa niissä asioissa, tekemistä ja tahtomista. Niin musta tässä on niin valtava se lupaus, että oli se mikä hyvänsä asia. Niin täällä, niin minä, sinä ja siellä kuka katsoo sieltä netistä tai mistä, niin oli se missä hyvänsä tilanteessa asiassa. Ainakin mulle tämä ajatus on tämmöinen. Että mä tiedän, että mä luotan siihen, että mä annan Jumala sulle tämän koko paketin. Hoida sinä Jumala tämä mun paketti, koska mä en voi. Ja mä vetoon aina Jumalan sanaa. Ja yleensä mä aina ajattelen sitäkin, että Jumala sä sanot mulle, että olenko minä ihminen, että minä valehtelisin. Ei. Mä luotan siihen, että Jumala on yliluonnollinen ja me ollaan niitä ihmisiä. Että Jumalalla on kaikki valta. Niin tässä on jotenkin niin ihanat lupaukset mulle. Ja uskon, että varmaan teillekin oli sitten mikä tilanne teillä hyvänsä. Niin kannattaa luottaa ja vedota tähänkin sanaan, että Jumala on kokonaiskatsanto sun tilanteeseen. Että se ei jätä sen asian kanssa, oli se sitten mikä hyvänsä. Ja sitten vielä siihen pätkän luen perään tästä. Tämä on toi Jaakobin kirja 4:5. Vai luuletteko, että Raamattu turhaan sanoo, kateuteen asti hän halajaa henkeä, johon hän kerran pannut henkensä, meihin henkensä asumaan. Niin se on niin, niin valtava, mä en voi suunnitella ajatellakaan sitä Jumalan omassa mielessä, mitä mä ajattelen, että se kateus on niin ihmeellistä, kerran se on pannut, niin ei se anna tuolta vaan riistää meidän käsistä jonkun saatanan tai jonkun houkut. Jos emme itse sano, että me käännämme nyt Jumala sulle selän. Mutta kun se huokauskin Jumalan kohtaan, että Jumala auta, oli tilanne mikä hyvänsä, niin varmasti hän auttaa. Se ei ole Jumalasta kiinni, vaan se on meidän asenteesta, otammeko me siitä kiinni. Ja ainakin minä olen ollut monta kertaa siinä kohdassa, että Jumala vastaa missä oot ja missä näin. Mutta aina mä yritän vedota näihin Jumalan sanaan ja näihin lupauksiin. Ja Jumala, että sinä autat ja sinulla on kaikki valta ja sinä voit. Että se on niinku tämmöisiä ajatuksia mulla oli tällä viikolla. Sitten vielä tuosta Raamatun paikasta sen verran, että mä mietin, mä olisin halunnut jotain vähän rakkaudessa, jotain ytimekkäältä sanoa siihen. Ei Jumala, koko viikon vaan tuli toi sana. Niin mä ajattelin, se on hyvä, se pyörii mun sydämessä nyt ja se on mun asia, minkä mä haluan teille kanssa halusin ajatuksena jakaa tänne. Joo, sitten kuoro, tästä jatketaan, että kuoro laulaa Jipin kanssa yhdessä pari laulua. Ja sitten kerron siitä eteenpäin, mitä vedetään. No niin, kun kuoro tuossa asettautuu omille paikalleensa, niin tosiaan, kun itse asiassa kuorosta pari sanaa, tämä on nyt toinen kerta, kun tämä porukka on tässä niin kuin, tämmöisen periodimuotoisena vähän, niin täytyy sanoa, että tähän nyt semmoinen laulajapiikki kyllä vielä hyvin, hyvin auki, että olette tervetulleet sitten, kun taas tehdään seuraavia, niin tarvi kun nykästä hihasta, niin pääsee mukaan laulamaan tähän kuoroon justiinsa. Kaikki ovat tervetulleita. Me lauletaan ensimmäiseksi tämmöinen kaunis teemaan sopiva pääsiäisteemaan sopiva laulu, jonka nimi on Riisuttu. Se on Exitin kappale ja säveltänyt Jari Levy.
Thank you.
sitten me pyydetään Jippi lavalla seuraavaksi. Tänään ei ole lasten pienten pyhäkoulua jo, mutta isojen pyhäkoulu voisi alkaa tuon kolehtilaulun jälkeen. Mutta rukoillaan tähän vielä tähän hetken. Ja kättä kohottamalla voi sanoa, jos jollakin on rukouspyyntö, mutta ihan vaan kättä kohottamalla tässä Herralle tiettäväksi. Joo, paljon käsiä nousee. Joo, kiitos Herra siitä, että Herra tänä palmusunnuntaina, Isä, sä olet täällä meidän keskellämme, Herra. Kiitos kaikista lauluista ja lasten lauluista ja aikuisten kuorosta. Ja kiitos Herra, että sä siunaat myös Janin sanan, joka tänään tulee jotakin sanomaan, puhumaan Herra. Kiitos Herra, että sinä olet kaikkialla läsnä ja sinä olet kaikissa mukana Herra, missä sinun nimeäsi koroitetaan Herra. Kiitos Herra, että sä näit myös nuo kädet, Herra. Siellä oli pyyntö sinulle tai avun huuto, Herra. Oli se sitten mitä hyvänsä, Herra. Kiitos, että sinä, Herra, tulet ja autat. Ja sinä vaikutat meidän elämässämme tekemistä ja tahtomista. Kiitos, että olemme saaneet syntimme anteeksi, Herra. Kiitos, että meidän nimemme olisi elämän kirjassa. Ja kaikkien vaikeuksien keskellä, Herra, kiitos, että sinä tiedät myös pääsyn ulos noista asioista, Herra. Kiitos, että siunaat myös tämän juhlatilaisuuden loppuun asti, Isä. Kiitos, että sinä olet meidän kanssamme. Kiitos, Jeesus. Joo, nyt tulee vielä kaksi lauluja. Ensimmäinen laulu on siitä se kolehtilaulu. Kerätään vapaaehtoinen kolehti. Ja sitten sen jälkeen vielä kaksi laulua. Sitten tulee Jani puhumaan ja saarnaamaan meille.
No niin, ja nyt pääsette kaikki mukana laulamaan. Sanat tulee tuonne. Kappale on varmasti monille tuttu. Lasse Heikkilän Katsokaa tuskia. Thank you.
Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. Ja voi kun on hienoa lasten jippii musiikkia, tämä isompienkin kuorolaisten musiikki. Ettekö ole samaa mieltä? Vai ottako samaa mieltä? Eikö ole upeeta? Lapset laulaa aina niin ihanasti, ne on niin aitoja ja hyviä ja niitä on hieno seurata pienten lasten esitystä. Tänä palmusunnuntaina haluan jakaa kanssanne ajatuksia ilosta, riemusta ja kiitollisuudesta. Nämä tunteet on syvästi inhimillisiä ja ne voi kummuta meidän elämässä monista lähteistä. Vaikka jokaisen kokemus näistä tunteista on ainutlaatuinen, niin se mikä tuo toiselle iloa, niin ei välttämättä tuo toiselle. Me ihmisinä olemme erilaisia, että mistä toinen kokee iloa elämässään, niin toinen saattaa jopa kokea se hyvin vastenmielisenä. No, sellaisia ilon lähteitä meidän elämässä on ennen kaikkea läheiset ihmissuhteet. Ne tuo meille paljon niin kuin iloa ja riemua ja kiitos mieltä, että on perhe, ystävät ja läheiset niin kuin rakkaat ihmiset elämässämme. Niin ne on sellaisia lahjoja, jotka tuo meille paljon iloa ja riemua elämään. Tulee sitä rakkautta ja tukea ja sitä perheen tunnetta, että ollaan yhtä, niin se on valtava niin kuin kiitos ja ilon aihe elämässämme. Yksi sellainen aihe on terveys. Me arvostamme terveyttä ja hyvinvointia ja olemme siitä kiitollisia ja iloisia, kun ollaan terveitä. Monesti muuten käy niin, että sitten vasta kun sen terveyden menettää, niin huomaa, että kuinka sitä rupeaa niin kuin arvostamaan. Jos jostakin syystä tulee sairaus tai menettää terveyden, niin huomaa sitten vasta, että kuinka arvokas asia on, että on terve. Ja voi olla siitä iloinen ja kiitollinen. Luonto antaa meille monille aihetta niin kuin iloon, kiitollisuuteen. Ja se on sellainen mahtava asia, luonnon rauha. Saa lähteä luonnon keskelle, vuodenaikojen vaihtelu, tai jos ajatellaan kaikkea sitä mahdollisuutta kulkea luonnon keskellä, että kuinka se tuo meille sellaista kiitollista. Moni rauhoittuu, kun ne menee luonnon keskelle. Itsekin ehkä sellaiset hetket kesäisin on aika puhuttelevia aina, kun yöllä kalastelen kuhaa ja sitten kun kello menee sinne johonkin 3-4 aikaan, 5 aikaan aamulla, kun aurinko rupeaa nousemaan ja järvi monesti tyyntyy yöllä hetkellisesti. Tulee, vaikka illalla tuulee, niin yöllä tulee semmoinen tyyni hetki ja sitten kun aurinko rupeaa nousemaan, niin se on tosi mahtava tilanne siellä järvellä, luonnon keskellä. Luonto on tosi kaunis ja puhutteleva meille monille. Me nautimme luonnosta ja siitä, että on tällainen luonto ympärillämme ja voimme siellä rentoutua. Toiset kokee hyvänä kaikki tällaiset henkilökohtaiset saavutukset ja kasvun elämässä. Se tuo syvää merkitystä ja iloa, että voi opiskella, voi oppia uusia asioita, kehittää omia taitoja ja monia tällaisia asioita. Ne antaa syvää kiitollisuutta meidän elämään, että oppii uusia asioita, saavuttaa jonkun tavoitteen, mitä on pyrkinyt saavuttaa elämässä. Ne voi olla hyvin pieniä asioita elämässä, mutta ne voi olla myös suuria. Me voidaan olla pienestäkin saavutuksesta iloisia ja kiitollisia, että jes, että mä saavutin tämän ja pääsin tässä haasteessa eteenpäin. Työ- ja kutsumuselämässä voi olla voimakkaita ilon lähteitä ja kun löydämme sellaiset tehtävät työn tai voimme käyttää omaa ammattitaitoa, osaamista, kuka meistä osaa mitäkin erilaista taitoa, niin voi sitä hyödyntää työelämässä ja ihan muutenkin elämässä, niin sehän on valtava riemullinen asia. Jos on kädentaitoja käyttää niitä tai jos on laululahjoja tai mitä lahjoja meillä onkin ja taitoja, niin niiden käyttäminen tuo suurta iloa. Ja tietenkin arjen pienet asiat, niin ne on niitä ilon lähteitä. Voi olla, että luet hyvän kirjan, niin se tuntuu mahtavalta ja tuo sulle iloa, että saat uppoutua kirjan ääreen. Tai kuuntelet rentouttavaa musiikkia, niin se voi tulla sinulle sellainen, että vau, että on hienoa, että elämä tuntuu mukavalta ja hyvältä. Pienet arjen asiat tuo sitä elämän kauneutta ja iloa meille. Ja ne on rikkaus. Ne pienet asiat, mistä me voimme nauttia, niistä kannattaa myös elämässä pitää
kiinni. Iloitan niistä ja riemuitan niistä. Palmusunnuntai muistuttaa meille Jeesuksen riemullisesta saapumisesta Jerusalemiin. Tässä jo laulettiin Hoosianna-laulua ja kuultiin kuoron laulamana, ja se oli juuri palmusunnuntaihin sopiva laulu. Tämä tapahtuma on kuvattu jokaisessa evankeliumissa, ja tänään ajattelin lukea meille sen Matteuksen evankeliumista, jossa kerrotaan Jeesuksen tulosta Jerusalemiin, siitä ilosta ja riemusta, mikä ihmisillä oli, että Jeesus ratsasti aasilla. Eli Matteuksen evankeliumin 21. luku, ja luetaan sieltä. Matteuksen evankeliumin 21. luku jakeesta 1. Ja kun he lähestyivät Jerusalemia ja saapuivat Betfageen Öljymäelle, silloin Jeesus lähetti kaksi opetuslasta ja sanoi heille, menkää kylään, joka on edessänne. Niin te kohta löydätte aasintamman sidottuna ja varsan sen kanssa. Päästäkää ne ja tuokaa minulle. Ja jos joku teille jotakin sanoo, niin vastatkaa, Herra tarvitsee niitä ja kohta hän lähettää ne. Mutta tämä tapahtui, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetan kautta, joka sanoo, sanokaa tytär Sionille, katso, sinun kuninkaasi tulee sinulle hiljaisena ja ratsastajan aasilla, ikeen alaisen aasin varsalla. Niin opetuslapset menivät ja tekivät niin kuin Jeesus oli heitä käskenyt, ja toivat aasintamman varsoineen ja panivat niiden selkään vaatteensa, ja hän istuitui niiden päälle. Ja suurin osa kansasta levitti vaatteensa tielle, ja toiset karsivat oksia puista ja hajottivat tielle. Ja kansan joukot, jotka kulkivat hänen edellään ja jotka seurasivat, huusivat sanoen, Hoosianna Daavidin pojalle, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Hoosianna korkeuksissa. Ja kun hän tuli Jerusalemiin, joutui koko kaupunki liikkeelle ja sanoi, kuka tämä on? Niin kansa sanoi, tämä on se profeetta Jeesus Galilean Nasaretista. Aamen. Tämä on vähän isompi tilaisuus, missä Jeesus meni. Väkeä oli enemmän kuin ehkä meidän tuulikaapissa, kun tullaan kokoukseen. On arvioitu, että siellä on noin 400 000 ihmistä ollut suurin piirtein paikalla pääsiäisjuhlilla. Jeesus, kun valitsi ratsastaa aasilla, niin se ei ollut sattuma, että hän valitsi aasin, vaan tämä on Vanhan testamentin tällainen täsmällinen täyttymys Sakarian kirjassa, jossa tästä mainitaan. Eli Jeesus täytti Vanhan testamentin profetian. Sakarian kirjassa sanotaan 9. luku ja 9, että iloitse suuresti, tytär Sion, riemuitse, tytär Jerusalem. Tässä Sakaria sanoo, että iloitse suuresti, jotakin tosi mahtavaa ja suurta iloa, ja riemuitse. Mistä nyt tuli iloita niin suuresti ja riemuita? Sillä sinun kuninkaasi tulee sinulle. Tämä oli se riemun aihe ja ilon aihe, että piti oikein suuresti iloita. Sinun kuninkaasi tulee sinulle. No millainen tämä kuningas on? Millainen hän on? Sakaria kirjoittaa, vanhurskas ja auttaja hän on. On nöyrä ja ratsastaa aasilla, aasin tamman varsalla. Näin Sakaria jo paljon aikaisemmin tätä palmusunnuntain tapahtumaa jo toi esille. Ja näin Jumalan suunnitelma toteutui täsmällisesti ja Jeesus myös toteutti isän tahtoa. Hän toimi juuri niin kuin Vanhan testamentin profeetat oli tuoneet esille. Tämä, mistä Maippio tässä alussa sanoi, niin Jumalan lupaukset, niin ne pitää. Niihin voi nojautua. Ne ovat sellaisia, jotka pitävät ja Jumala pitää kiinni aikataulustaan. Ja tässäkin huomaamme sen, että kuinka Jumalan lupaukset ja profetiat, ne täyttyvät ja Jumalan sana toteutuu. Yksi huomio on se, että toisin kuin maalliset kuninkaat, jotka usein tuli hevosella, ne tuli sotavaunuilla, ne halusi näyttää niin kuin voimaa ja valtaa. Ja se oli tällainen tapa, että kuninkaat saapui vähän niin kuin mahtavasti, upeasti ja hienosti ja näytti valtaa. Ja oli tällaisia ikään kuin symbolina, että on valtaa, kun on kunnon kulkupelit.
niin Jeesus päätti ratsastaa aasilla. Toisin kuin maalliset kuninkaat, niin Jeesus toimi näin. Hänen valinta heijasti Jumalan valtakunnan arvoja, nöyryyttä, palvelemista ja rauhaa. Hänen arvonsa pohjautui eri asioihin kuin maallisten kuninkaiden ja hallitsijoiden niin kuin arvopohja. Jeesus tosiaan, hänen esimerkki meillekin on se, että omassa elämässämme voisimme löytää näitä Jumalan arvoja elämämme, nöyryyttä, palvelemisen mieltä ja myös rauhaa sisimpäämme. No katsotaan ihan lyhyesti näitä kolmea asiaa, mitkä myös Sakaria siellä sanoi jo 9. luvussa. Sakaria sanoi, että on nöyrä, eli nöyryys. Jeesuksen päätös ratsastaa aasilla, niin se oli nimenomaan nöyryyden ele. Voimakas osoitus siitä, että hän on nöyrä. Hän ratsastaa aasilla. Eli todellinen suuruus ei tule sellaista itsekeskeisyydestä, oman ekon nostattamisesta, vaan tässä Jeesus näyttää, että se tulee nöyryydestä, palvelemisesta. Ja Filippiläiskirja 2. luku jae 5 sanoo näin. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan hän tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Jeesus on meille esikuva nöyryydestä ja siitä, että kuinka hän asetti toisten tarpeet omiensa edelle. Tämä nöyryys muuten tässä meidän arkisessa elämässä niin tarkoittaa sellaista toisen ihmisen pitämistä parempana. Ylpeä ihminen saattaa pitää toisinpäin itseään parempana kuin muut, mutta nöyrä ihminen pitää toista parempana kuin itseään. Se ilmenee kristityn elämässä ja ihmisen elämässä myös niin, että haluaa myöntää omat virheensä ja puutteensa ja syntisyytensäkin. Siinä Maippi luki meille Jaakobin kirjettä, niin seuraava jae siinä sanoi, että Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrillä hän antaa armon. Ja nöyrä ihminen tunnustaa virheensä, tunnustaa, että mä oon rikkonut Jumala sua kohtaan, tunnustaa ja katuu niitä ja hän saa armon. Ja nöyrä ihminen luottaa juuri Jumalaan, hänen apuunsa, hänen voimaansa, hänen suunnitelmaan elämässään. Eli nöyryys tuo ikään kuin elämään sen näkökulman, että ei omassa voimassa, vaan Herra, mä luotan sinuun. No sitten katsotaan, seuraava oli palveleminen. Sakaria mainitsi siellä, että auttaja hän on. Eli Jeesuksen elämä on voimakas esimerkki palvelemisesta. Hän oli auttaja. Hän auttoi monia. Hän ei vaan puhunut siitä muille, että palvelkaa, ja kertonut raamatutunteja, että miten autetaan ihmisiä, vaan hän käytännössä omalla elämällään antoi esimerkin, miten hän palveli ihmisiä, miten hän auttoi ihmisiä. Jeesus itse sanoi näin Matteuksen evankeliumin 20. luku jae 28. Niin kuin ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä. Jeesus tuli palvelemaan, antamaan henkensä ihmiskunnan edestä. Hänen esimerkki, Jeesuksen esimerkki, miten hän palveli, niin se on meille voimakas esikuva myös siitä, että ikään kuin semmoinen suuntaviitta, että mekin ollaan palvelijoita, auttajia. Autetaan toisiamme, palvellaan ja autetaan toisia jokapäiväisessä elämässämme. Me voidaan siellä kotona olla avuliaita, töissä auttaa, olla sellaisia palvelumielenlaatu, että ollaan valmiita auttamaan ja palvelemaan. Taikka seurakunnan keskellä on paljon asioita, missä me voimme palvella, olla avuksi monille ihmisille. Taikka arkisia tilanteita syntyy ihan missä vaan.
me voidaan olla avuliaita. Jeesuksen esimerkin mukaan, niin siellä missä me kuljemme, niin meillä voi olla tämmöinen palvelijan mielenlaatu, että me ollaan tultu palveleen, auttamaan ihmisiä siellä missä olemme. Ne voi olla pieniä hetkiä. Ja ne tilanteet voi syntyä, kun on vaan silmät auki, niin ihan missä tahansa, missä me voidaan tarttua avuksi toiselle ihmiselle. Ja tähän Jeesus antaa meille esimerkin. Eikö olisi upeaa, että sinusta sanotaan, että hei, että sä oot auttavainen, tosi sellainen palvelema mielenlaatu, että sä oot niin upea ihminen. Eikö tuntuisi hienolta, kun sinusta olisi tällainen todistus, että oot auttavainen, palveleva ihminen. Sen ei tarvi olla suuri eleistä, kun me palvellaan. Sen ei tarvi olla jotakin suurta, vaan pienetkin ystävällisyyden eleet, niin niillä on suuri merkitys ja vaikutus. Joku pienikin asia voi toiselle merkitä paljon. Me saatetaan heti ajatella, että pitää niin kuin vallottaa koko maailma ja palvella jotakin suuresti, mutta pienikin palveleminen, pienikin ystävällinen ele, se voi olla toiselle ihmiselle todella arvokasta. Ja tämä palvelemisen, auttamisen asenne, niin se on kristinuskon siellä sydämessä. Jeesus antaa meille siihen esimerkin palvella. No sitten rauha. Sakaria sanoi, että vanhurskas, että hän on vanhurskas. Puhutaan vähän siitä, se kuvaa pelastuksen roolia, pelastavaa roolia. Ja tämä aasilla ratsastaminen nimenomaan oli rauhan symboli, rauhan ele. Vanhassa testamentissa, kun tuomarit ja kuninkaat tuli, niin ne, rauhan sanomalla, niin ne tuli aasin kanssa. He ei tullut sotavaunuilla, vaan kun heillä oli rauhan sanoma kerrottavana, niin he tuli aasin kanssa. Ja Jeesus tuli juuri näin aasilla. Rauhan kuninkaana Jerusalemiin. Ja hän toi todellisen rauhan Jumalan kanssa, mutta myös ihmisen sydämiin. Jeesus sanoo näin Johanneksen evankeliumin 14. luku jae 27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä pelätkö. Tämä sisäinen rauha, mitä Jeesus lupaa meille, niin se on jotakin suurta ja arvokasta ja se on valtava lahja, että omistat sisäisen rauhan elämääsi. Tämä on tosi iso lupaus ja lahja, jonka Jeesus seuraajilleen antaa, että hän antaa rauhan. Ja se, tämä rauha, niin se on jotakin sellaista, että Raamattu sanoo, että ylittää kaiken ymmärryksen. Eli se rauha voi olla meidän elämässä, vaikka olosuhteet meidän ympärillä on mitä tahansa. Ja uskon, että täällä on moni ihminen kokenut tämän, että on elämässä ollut tosi paljon haasteita, taisteluja, vaikeuksia. Ja kaiken tämän keskellä sä oot kokenut, että sun sisimmässä on kuitenkin rauha. Ja se on jotakin tätä, mitä Jeesus tässä puhuu, sisäisestä rauhasta, jonka hän antaa meidän sydämiimme. Vaikka olosuhteet on ympärilläsi mitkä tahansa, niin se rauha on sinun sisällä. Jeesuksen lupaama rauha. Vuorisaarnassa Jeesus julistaa näin, että autuaaksi rauhantekijät. Eli rauha on meidän sisimmässä, mutta se on myös meille sellainen tehtävä julistaa rauhaa ja tuoda tätä rauhan ja sovinnon merkitystä esiin hengellisessä elämässä. Meidän tulee olla niin kuin rauhantekijöitä, ei riirantekijöitä, vaan rauhantekijöitä. Ja siihen Raamattu meitä vuorisaarnassa Jeesuksen julistus kutsui, että autuaita ovat rauhantekijät, jotka rakentaa rauhaa, näkevät vaivaa sen eteen, että on rauha ja sovinto ihmisten keskellä, perhekunnissa, työpaikalla, seurakunnassa, missä me olemme, niin olla niitä rauhantekijöitä. Ei rakentaa tai muureja niin kuin toistemme välille, että kasata vain tiili tiileltä isompaa muuria, vaan että me olemme sillan rakentajia, yhteyden rakentajia ihmisten välillä, rauhantekijöitä.
No tässä Sakarian kirjan kohdasta ja palmusunnuntaista nousee esiin tämä nöyryys, palveleminen ja rauha, jotka on tämmöisiä Jumalan valtakunnan periaatteita ja arvoja. Ja Jeesus haluaa meitä myös haastaa. Hän eli näiden mukaan, mutta onhan se meille myös sellainen esikuva, että mekin haluamme tätä samaa. Toimia nöyränä, auttavalla mielenlaadulla ja myös sitten rauhan tekijöinä elämässämme. No ihmiset levitti sitten näitä vaatteita ja palmunoksia sinne tielle. Huusivat Hoosianna ja he tunnusti sillä Jeesuksen kuninkaaksi, messiaaksi ja luvatuksi pelastajaksi. Tämä Hoosianna tarkoittaa, että auta, pelasta. Se tarkoittaa, että pelastamme, pyydämme tai tällaista huudahdusta, että anna pelastus. Että kun he huusi Hoosianna, niin se oli, että auta, pelasta. Se oli niin kuin rukousta, se oli kiitosta, se oli ylistystä Jumalalle. Se oli vähän kätki sisäänsä kaikenlaista, se huuto, Hoosianna. Se oli vähän niin kuin kuninkaan korottamista. Ja meille tänä päivänä sehän on valtava hyvä asia, että me laulamme Hoosianna, kunnioitamme kuningasten kuningasta. Korotamme häntä. Luukaan evankeliumissa kuvataan siellä palmusunnuntaita 19. luku jää 37, kuinka siellä koko opetuslasten joukko alkoi iloiten kiittämään Jumalaa suurella äänellä kaikista voimallisista teoista. Eli opetuslapsi joukkokin suurella äänellä iloitsi, kun he tulivat Jeesuksen kanssa, Jeesus ratsasti aasilla. He iloitsivat Jumalan suurista teoista. Eikö ole hienoa, kun täällä Hyvinkäälläkin meistä ilottaisiin, että olisi tällainen todistus meistä, että heillä on todella ilo siitä Jumalan suurista teoista, mitä Jumala tekee. Että se ilo olisi, voitaisiin kiittää Herraa siitä ja iloita siitä, että Jumala tekee edelleen suuria tekoja. Jumalan lasten ilo, niin se ei ole joku hetkellinen tunne. Että se on vain joku semmoinen ohikiitävä tunne meidän elämässä, Jumalan lasten ilo. Vaan se on paljon syvällisempää, pysyvämpää, se on kestävämpää. Se kumpuaa luottamuksesta Jumalan rakkauteen, hänen armoonsa ja johdatukseen, hänen huolenpitoonsa. Se Jumalan lasten ilo, joka meille on annettu, se kumpuaa näistä arvokkaista asioista, Jumalan rakkaudesta elämässämme. Tähän loppuu vielä niin muutama tällainen Uuden testamentin ja Vanhan testamentin nostoja pieniä sieltä meidän ilomme ja siihen, että kuinka se voisi olla pysyvää ja kestävää. Ja katsotaan muutama näkökulma. Ennen kaikkea Jumalan läsnäolo antaa meille syvän ilon ja kiitollisuuden. Kun Jumalan läsnäolo meidän elämässä, niin se on se ilon ja kiitollisuuden lähde. Psalmissa sanotaan näin, että sinä neuvot minulle elämän tien. Ylenpalttisesti on iloa sinun kasvoisi edessä. Eli Jumalan läsnäolo. Kun me ollaan Jumalan kasvojen edessä, niin se on yksi ilon ja kiitollisuuden voimakas lähde. Ja se antaa meidän elämään tyytyväisyyttä, onnellisuutta, kun me saadaan olla Jumalan läsnäolossa. Ja se kiitollisuus nousee sieltä. No Jumalan rakkaus, se on ehdoton, se on muuttumaton ja se luo myös vahvan pohjan syvälle kiitollisuuden ilolle. Kun me ymmärretään, että Jumala rakastaa meitä ehdoitta. Hänen rakkautensa on jotakin niin suurta ja ajattele niin, että Jumalan rakastaa sinua ehdoittaja sellaisena kuin sinä olet. Ja kun me tämä omaksutaan elämäämme Jumalan rakkaudesta, että Jumala rakastaa meitä, niin se tuo myös meidän elämään sitä kiitosmieltä. Niin kuin Filippiläiskirja sanoo, että iloitkaa aina Herrassa. Iloitkaa aina Herrassa. Hänen rakkaudestaan, iloita hänen armosta, iloita hänen lupauksista, mitä tänään ollaan kuultu, tai iloita siitä, että hän on kuningasten kuningas. Me voidaan aina iloita Jumalan rakkaudesta
ja siitä, että miten hän meitä rakastaa. No sitten pelastus Kristuksessa antaa meille suuren ja kestävän ilon. Se, että pelastus ei ole meidän tekojamme ja meidän ansiomme, että me suoritamme pelastuksen eteen kovasti asioita, vaan se on Jumalan lahja meille. Se on suuri kiitos aihe ja ilon aihe. Ja se tuo myös semmoisen vapauttavan olon, että mä oon todella vapaa Kristuksen työn tähden. Jeesuksen veri on puhdistanut minun elämäni, olen vapaa. Ja se tuo samalla sen kiitollisuuden ja pysyvän ilon elämään, kun ymmärtää, että me ollaan Kristuksessa vapaita. Niin kuin Jeesus sanoi siellä, että iloitkaa siitä, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Niin siinähän on valtava ilon aihe. Iloita siitä, että meidän nimi on elämän kirjassa. Ollaan pelastettuja Kristuksessa hänen työnsä tähden. No sitten kiitollisuus Jumalan hyvyydestä opettaa meitä arvostamaan sitä, mitä meillä on sen sijaan, että murehdimme jotakin sellaista, mitä meillä ei ole. Niin ollaan kiitollisia siitä, mitä meidän elämässämme on. Ei aina haaveilla jostakin, mitä meillä ei ole. Ja valiteta sitä, että ei ole sitä eikä tätä eikä tuota, vaan kiitetään siitä, mitä meillä on. Ollaan kiitollisia siitä, mitä Jumala on sinulle antanut ja mitä hän on minulle antanut. Kiitetään niistä asioista elämässämme. Jumala on hyvä sinua ja minua kohtaan ja hän antaa elämäämme erilaisia asioita. On hyvä välillä pysähtyä ja katsoa sitä, mitä hän on meille antanut. Kiittää siitä. Eikö se niin usein, että meidän mieli haikailee aina jotakin sellaista, mitä meillä ei ole? Näin se vaan taitaa olla. Ja sen takia on tärkeää muistuttaa itseään, että on tärkeää pysähtyä välillä kiittämään siitä, mitä meillä on ja miten Jumala on pitänyt huolta meistä. Viimeisenä ajatuksena niin luottamus Jumalan suunnitelmaan vahvistaa uskoamme, että me luotamme, että elämämme on Jumalan käsissä. Ja hän johdattaa askeliamme ja hän johtaa elämäämme. Eikö se ole valtava kiitosaihe? Että meidän elämä on Jumalan käsissä. Ja hän johtaa meidän elämäämme. Ja tämä antaa meille myös rohkeuden ja sellaisen toivon elämään kohdata tulevaisuus. Ei meidän tarvitse pelätä tulevaa, koska me tiedämme, että Jumala johtaa meidän askeliamme. Se tuo sellaisen kiitosmielen, että kiitos Herra, että elämä on sinun käsissä. Ja päiväni on sinun käsissä. Meillä on siinäkin paha taipumus vähän murehtia, kantaa huolta tulevaisuudesta. Mutta tämä kohta taas jälleen Jumalan sana ikään kuin rohkaisee meitä olemaan kiitollisia, että elämä on hänen käsissä ja hän pitää meistä hyvän huolen. Muistetaan, ystävät, sellainen asia, että ilo ei ole aina vaan pelkkää naurua. Se ei ole jatkuvaa onnellisuutta, vaan todellinen ilo, se on syvempää. Ja se kumpuaa luottamuksesta Jumalaan. Se kumpuaa yhteydestä Jumalaan. Ja se on pysyvää, se ilo, se kiitollisuus, joka tästä suhteesta tulee meidän elämäämme. Saatamme ajatella joskus niin, että se tulisi olla vain jatkuvaa naurua ja onnellisuuden tunnetta, mutta tärkeää on ymmärtää, että se on se yhteys Jumalan kanssa. Jumalan läsnäolo elämässämme, niin on sieltä kumpuaa sisäinen rauha ja sellainen ilo, jota Jumala antaa meidän sydämiimme. Ja se voi jalostua koettelemusten, vaikeuksia, taisteluidenkin keskellä ja on niin turvallista tietää, että hän on luvannut olla meidän kanssa elämämme jokaisella askeleella. Palmusunnuntai rohkaisee meitä iloitsemaan ja sanoisin, että suuresti, iloitsemaan suuresti Jeesuksesta. Tiedämme tästä eteenpäin, että ei mennyt kuin muutama päivä, niin kansa, joka huusi hoosiannaa, niin he hetken päästä huusivat, että ristiin naulitse.
Mutta tänään palmusunnuntai meille puhuu sitä, että kiitetään Herraa. Ylistetään häntä, hänen nimeään ja sitä, mitä hän on tehnyt meidän elämässämme. Aamen. Joo, kuoro laulaa vielä yhden laulun ja sen jälkeen kiitän tässä vaiheessa jo kaikkia. Kiitän kuoroa, kiitän Jippiitä ja ennen kaikkea hyvästä saarnasta ja siitä Jumalan läsnäolosta. Kiitetään oikein Jeesusta oikein taputuksien kerran. Kiitos Jeesus, olet meidän kanssamme täällä. Ja tämän laulun jälkeen sitten loppuu se riimaus ja sitten vielä jos joku haluaa rukousta, niin on tervetullut täällä palvellaan, täällä on vanhemmistoveljiä ja on, jotka rukoilee. Ja sitten vielä kahvitreen jälkeen. Toivotan tässä vaiheessa jo kaikille siunattua kotimatkaa ja mennään armon varassa, koska se on ainut armo, mikä, ainut asia, mikä meitä kantaa, on se armo, Jumalan armo. Aamen. Ja laulu tulee vielä kuorolta. No niin, viimeisenä lauluna nyt pyydän erityisesti koko seurakunta, laulakaa meidän mukana, sanat tulee tuonne. Tämä on varmasti tuttu kaikille tämä laulu ja juurikin vähän nappisilmään tuohon Janin puheen jälkeen. tai piste ihin päälle, kun mä